Hei vaan taas kaikille, tervetuloa taas kerran Sonic Soulsin pari. Te haluaisit tätä lisää, joten mä annan teille lisää. Plus mä oon nyt Shadow Sonic, koska mä oon niin pelottava ja mä oon Shadow Sonic. Brr. Me viimeksi pelattiin tosissaan tätä Shadowilla ja nyt me pelataan siis Sonicilla. Joka on aivan ihan hauska. Mitäs täällä on? Sky Fortress. Voinko mä... Nope. Mä veikkaan, että mä... Mitä ihmettä tässä on? Onks tää joku livestreami niinku Final Fantasy 7 tai jotain? Tosta mä pääsen. Sorry. Mennään sisinne! Push! Mä en tiedä yhtä miten paljon mä nyt pelaan tässä näitä kenttiä itsessään, mutta pelataan kuitenkin. Te haluaisitte nähdä lisää tätä, niin mä en todennäköisesti tule pelaamaan tätä siis läpi asti, mutta saattaa nähdä miten tässä käypi. Älä vaan sano, että mun peli kaatuu. Ei kaatunut, herra jumala, että säikähin. Wow, FPS putosi. Mitä ei tästä tapahtuu? No. Okei, Wow. Ota FPS nyt ihan raossa. Herra jumala, tuo FPS putosi niinku vitja... Lähes niinku 10 tossa introitussa. Mitä ihmettä tää paikka on? Tää nimi oli Sky Fortress, mutta... Mä vähän mietin, että mikä hitto tää paikka. Wow, sä melkein sait. Okei. Mikä tää biisi on? Näin me kuoltiin. Tää FPS vähän niinku häiritsee minua siinä mielessä, että mä en oikein pysty pelaamaan kunnolla. Koska... Mä en oo varma, että missä vaiheessa mun näppäimistö tai nämä niinku ottaa niinku kontrollit. Niin mä yritän tässä parhaani saada näitä tästä. Joten... Noin ja noin. Ei noin. Okei, ei me tarvita sitä. Fuck it. Wow. Otahan nyt ihan raossa. Herran jumala! Mikä tää FPS-droppi on? Ottakaa hetki. Pitää katsoa vasta... Vittu, laitetaan vittu lowille. Ihan sama. Josko se nyt on vähän... No nyt on vähän parempi pelata. Siis herran jumala, tuo... Home in attack nyt. Koitahan Sonic. Your drug. Go home. Oh! Tai tapettu sen. Niin tota, se tääkin mitä mä nyt halusin sitten tässä samalla jutella teille, kun mä pelaan tätä Sonicia, niin on sen, että miksi niinku videoita ei oo tullut silleen kovin hirveässä tahissa, koska sit mä myöskin, mä sanoin, että mä saan todennäköisesti Pokemonia nauhoitettua tuossa loma-aikana, joka oli siis viime viikolla. Mutta se ei todellakaan onnistunut ollenkaan, koska mun kone rupes oikkuilemaan aivan hirveästi. Joo, se oli shifti. Mä ajattelin, että painanko mä oikeeta. Niin mun kone oikkuilee ihan hirveästi. Mä oon asentunut nyt tän niinku... Onko tää niinku kolmas kerta uusiksi? Että niinku... Kaikki asiat vaan ei oo toiminut tässä jostain kumman syyttä. Mä en tiedä mikä siinä on ollut. Että se vaan rupes oikkuilemaan, sit mä päätin, että kun mä saan ulkoisen kiintolevyn, niin mä asennan tän uudestaan. Ja sitten mä... Asensin uudestaan kerran ja sitten tapahtui sille, että Windows huutaa Mitä se tapahtuu? Tää on hirveen trippiä pelattu tämmöstä. Niin sitten mun kone oli sille, että... Tai Windows update oli oikeastaan sille, että hei, mä en halua toimia sulle. Joten... se oli näköjään joku paha juttu. Kiitos, kiva kun tiesin tuosta ilmiselvästi. Niin se sanoi, että Windows Update ei halunnut updatea. Sit se koko ajan niinku, se joutui semmoseen niinku käynnistysloopiin, että se aina tuli semmonen, että Windows couldn't complete the changes. Ja sitten se oli vaan sille, että... sit se vaan sanoi, että me ei voitu niinku completeata näitä. Ja sitten se vaan aina käynnisti itse uudestaan. Ja sillä tavalla se vaan niinku sitten... Niinku se vaan luuppasi aina itsensä uudestaan. Et se ei niinku halunnut antaa tehdä sitä niinku loppuun. Mua vähän ahistaa olla tässä reilillä, mut... Vähän tuo tyyli, millä tää menee, niin oli vähän silleen wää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 
mielenkiintoista pelata tämmöisellä Shadow Sonicilla, koska mä en muista, että mistä tämmönen on tullut idea. Tää näyttää vähän Mephistolle. Sonic 06:ssa. Yay! Got one up! Ja sitten se vaan niinku oli semmosessa loopissa koneet. Ja sitten mä saisin sen pari kertaa uudessa. Ja nyt se tuntuu toimivan ihan okosti. Josta olen nyt ihan tyytyväinen. Joten
Mä todennäköisesti saan sitten, mä pahoittelen tosissaan tätä, että en oo saanut näitä videoita tehtyä paljon. Pahoittelen sitä lämpimästi, mutta mulla on muutenkin ollut nyt elämässä vähän kaikkea erityisiä asioita, että en oo vaan onnistunut tekemään videoita. Hirveen kiireä vastaavaa ja se on semmoista. Esimerkiksi mähän olen... Tää niinku on mikään vittu tää paikka. Niinku, mä en ymmärrä puoliskaan missä, niinku mikä on platformi ja mikä ei. Kattokaa nyt tätä, joku on niinku ollu vaan silleen niinku tehnyt tätä peliä, että mä haluun kaiken paskan tähän ruudulle nyt niinku tähän yhteen kenttään. Ja herranjumala. Niin, mulla on ollut hirveä kiire niinku elämässä muutenkin, niin en oo kerännyt millään tavalla tekemään videoita, kun pitäis tehdä myös niitä... No, älä put... Miten tää niinku on? Okei, whatever. En kysy sellaista. Okei, mä haluan mennä näin reille. Siellä onkin loppi juuri sopivasti. Mähän on esimerkiksi tota... Olen niinku, joka kiire tuo on... Mä oon meidän opiskelijahallituksessa. Meidän ammattikorkeakoulussa muotoiluakatemiassa, niin... Sekin vie mun aikaa todella paljon, sitten vie aikaa se, että... Jee, mä saan B! Sitten vie aikaa sekin, että mun pitäisi tehdä videoita kahdelle eri kanavalle, niin... Mä ylityöstän itseni toisin sanoen. Mutta sekin on nyt hyvä puoli siinä se, että... minnekäs me sitten mentäis? Onko me oltu tuolla? Tuolta me tultiin. Niin sitten mä se, että mä sain videokameran hankittua, niin mä todennäköisesti ruppeen sillä, että siitä mä todennäköisesti saan motivaation, jos ruvet tekemään enemmän arvosteluja tai top 10 listoja tai vastaavia, kunhan niitä saan kirjoitettua. Koska niitten skriptaaminen on se niinku se haastavin puoli. Okei, mikä tää on? Shadow Sonic Boss! Taistelinko mä ihteeni? Mä taistelen ihteeni. Hello! Wow! Toi on vähän kriipiä, millä tulla seurat. Toi on vähän kriipiä! Go away! Hyi vitja! Mulla tuli ihan hirveet kylmän väreet tosta. Se on niin elottomalla tavalla. Elää tulleelle. Mua ahistaa. Missä oot? Kriipi! Kriipi! Mitä vois pitäis tehdä sille? Tää on ihan jumalattoman ahistavaa. En tiedä onko se teille, mutta mulle se ainakin ihan jumalattoman ahistavaa tommonen. Joku seuraa sua vaan silleen. Voitinko mä se? Mä en tiedä niinku teiks mä sille mitään? Teiks mä sulle mitään? Tapahtuuko sulle mitään? Mitäsko minä tiedän? Sä melkein kävit lähellä. Mitä siis? No mä nyt hakkaan tässä vähän aikaa tässä. Katsotaan mitä tapahtuu. No niin, näytähän sen alas. Tai on jumissa siellä vähän aikaa. Hei! Voitis! Tossa oli niinku minkälaista niinku... Oli tässä ääniefekti, mutta niinku sitten se, että osuinko mä siihen vai teinkö mä siihen damaakin. Siinä ei ole minkäänlaista niinku semmoista... Yes! Mä oon niin hyvä. Niin... Hyi, tuo oli tosi kriipiä. Hyö! Seuraa semmonen kuolettava tyyppi vaan silleen hyö. Niin, eli nyt sitten avautu... Hei, sinä siinä. Läpäs innostulle siinä. Ja sitten avautu tämä täältä. Cool. Alright. Summer favorites. Miksi teitä on kaksi täällä? Te vähän ylityöllistätte tätä aluetta kahdella samanlaisella... Ai, kolmella samanlaisella paikalla. Okei. Okay. Mennään Sonic Park. Sonicille on tehty oma parkki. Eli puisto. Ha! Oikeastaan Sonic on ollut myös mei... Niinku sillä on ollut semmonen niinku... Iso ilmapallokin Macy's Paradessa. USA:ssa. Niin sille varmaan Sonicille voisi periaatteessa jopa omistaa Tuon. Ihan niinku puistonkin. Ihan varmasti. On Sonic sen verran suosittu videopelimaskotti, että... Tästä tulee mieleen tuo Sonic Unleashed. Mitä mun pitää tehdä? Pitää kun tappaa teet kaikki. Se ei ole ongelma. Eikä mikään! Au! Just sanoma bitch. Vai, joo. Oliko tää auki äsken? En mä tiedä. What? Okei, okay, mä voin mennä. Okei, okay, mä vaan meen. Mitä tuo oli? Come on, tuo pyörivät kusipäät. Elkee, tulko lähelle. Okei, okay, mitäs tässä tapahtuu? Mä vähän kirsty yrittää mennä tohon, että tapahtuuko tosta mitään. Mä varmaan todennäköisesti kuolisin, jos mä menisin tuohon. Jatketaan tänne suuntaan. Mun Sonic kulkee jotenkin tosi oudosti.
What is going on? Whee! Mä en puoliskaan, what the? Tää Sonicki nyt ei halua liikkua oikein. Okei, nyt se taas halus liikkua. Okei, whatever. Siis se jumittautui jotenkin jännästi tuohon. Invisibility! Yes! Nyt mentiin! Olis tuolla jotain jännää, nähtävästi. Wow. Mä haluan sinne. Okei, mä glitchasin itteni tänne. Cool. Onko tää niinku toinen alue, missä mä oisin voinut niinku tulla? Todennäköisesti. Vittu miten sekaavaa. Okei. Mun pitää päästä pois tätä. Okei, tosta mä pääsen glitchaamaan itteni ulos. Hyvä. Se on oikeesti hyvä. Here we go! Zoom in! Ja sitten mitä mulla on viimeinkin ollut saanut myöskin on tää, että mulla on nyt tää mikki tässä mun mikki kädessä. Eli boom armissa. Ja se on tosi siistiä. Mä voisin se vaikka näyttää tässä kohta. Kun en ole tossa tippumassa. Boing. Ja boy. Onks tuolla jotain jännää? Ei oo, mä ennään suoraan vaan tänne. Whee! Tää niinku tää ihan kun toi istuu tossa niinku reilillä sille, että no niin nyt mennään liukumäkkeen. Koska se on se hyvä juttu. No niin hei, koe tähän jaksossa. Onks täällä taas jotain jännää? Nope. Okei, tää näyttää mielenkiintoiselle. Okei, sinne. Ja. Siellä oli what? Siellä on vaan punainen, what? Todeko? Tuohonko? Boing! Näköjään. Se oli oikein suunta. Cool beans! No! Mitäs mun nyt pitää tehdä? Siinä on jotain. Au! Näyttävästi mun pitää mennä tänne. Joten mennään tänne. Mitä mä se on tekemässä? Mä oon ihan sekasin tässä paikassa. Whee! Mä en tiedä yhtä mitä mä oon tekemässä. Mitä? Tuo oli kusetusta jälleen kerran. Mä en aikaisemmin kuullut ringien ääni, että ne on tommosia niinku... Ihan kuin oikeesti jotain suuria metallipaloja tippus johonkin. Okei, what? Okei, no mennään tänne. Siellä oli jotain, äsken oli jotain bokseja tuolla, mutta whatever, mennään vaan suoraan tänne päin. Koska näkee, tää on ihan oikee suunta. Tää on aivan hirveen sekavaa tää, niinku tää mappisysteemi tässä. Tai niinku tää level design, ihan jumalattoman outoa. Minä haluun tuonne! Fuck, ei sinne. Yeah, magnet shield! Tää tonne nyt kerää mulle kaikki ringit. Ainakin niin mä halusin olettaa. What? Okei. Sonic on pulassu. Ei oo enää. Tää nyt on paljon vielä mun keskittyä. Mä boostasin, se meni taaksepäin. Mitäs Sonic teet? Tää haluu mennä enää eteenpäin. Tai tää haluu mennä eteenpäin tällä tavalla, että mä niinku hypiin. Come on! Okei, tänne suuntaan tää haluaa mennä. Tää peli glitchautuu! Mä en tiedä mitä tässä tapahtuu. Okei, nyt mä voin ohjata tässä normaalisti. Mä en tiedä yhtään mitä tässä tapahtuu. Mä oon kylpy ammessa ja mä menen tämmöstä pikku pudlea yli. Okei, whatever. Okei, nyt tää peli taas ohjautuu normaalisti. No, sen tietää, että kun tää on tämmönen funny peli, niin että... Ei oo kaikki ihan niinku pitäis olla. Hei, mä pääsin läpi! Yeah, you did! Vaikka eipä siinä oikeastaan mitään hankaluutta ookaan. Minä olen paha Sonic. Syön teidät. Katsokaa minun kuolleisiin silmiini. Tää on kyllä... Tää on vieläkin tosi hauska peli. Tosi hauska. Vaikka onkin mikä on. Right, sit seuraava kenttä. Mä näyttävästi yllättävän... Nopeesti edetään näitä. Ja mä en tiedä yhtään miten pitkä tää siis peli on. Shut up phone! Fuck. Te ette esimerkiksi nähtävästi kuule tota sitä, niinku nyt viimeinkin te ette kuule tärinää, mikä tulee tosta, jos mun puhelin esimerkiksi tärisee pöydällä, koska mun mikki ei ole enää pöydällä, koska se heiluu ilmassa.
Tästä tulee meille se Knucklesin kenttä tuolla. Tuolla. Sonic Adventure, oliks se kakkosessa? Okei, minne mun pitäis mennä? Mitä mä sitä oon tekemässä? Hei! No, jumalauta. Come on, koetahan nyt Shadow Sonic, sä oot sen Shadow Sonic. Ihan kuin huono fanfictioni. Ei! Niinku semmonen, että hei, jos Sonic ja Shadow tekis lapsen, niin sen nimi olisi varmaan Shadow Sonic. Ja se olisi musta. Mihi? Mä en tiedä yhtään, mitä mä oon tekemässä. Pitäisikö mun niinku päästä tän paikan niinku ylös asti tai jotain kysymysmerkki? No, mä menen nyt sillä olettamuksella, että mun pitää päästä tän paikan niinku korkeimmalle huipulle. Koska tää nähtävästi vie mua sinne suuntaan. Siinä on tässä jotain. Boing. Tää veti mut korkealle. Okei. Okei. Tuolla on tommonen punainen systeemi, jota tässä. Yeah boy. En kyllä todellakaan rupe keräämään näitä kaikkia. Koska mä näin jo pari tuolla, mutta... Wow. Äläpäs innostunut sille. Mikäs sä oot? Oot sä joku miina tai jotain? Nähtävästi. Okei. Pääsinkö mä menemään? Mä oisin ajattelut, että ois ollut semmonen Donkey Kong Country! Donkey Kong Country -meininki silleen, että oisin päässyt minecarttailemaan, mutta no. Ois ollut kiva homage. What the fuck? Tuo hit detection on vähän off. Ota nyt yksi ringi ees, vittu idiootti. Come on. Mene sitä kautta ja kiivetä sinne. Boing! Sitten mennään tänne. Noin. Sitten ei pudota. Noin! Mä sanoin, että ei puota. Miks et kuuntele mua, Sonic? Miks et kuuntele minua? Okei. Okay. Mikä tää on? Mun pitää etsiä ne. Sitä se teksti oli tossa alussa, että sun pitää etsiä nää. Ei herra jeesus, tää on semmonen. No niin. Ei Jeesus sentään. Ei viitia. Niin siinä alussa oli se teksti, mutta kun se oli eri kielen, niin mä en tiedä mitä se tarkoitti, mutta nähtävästi tarkoittaa sitä, että mun pitää etsiä nämä saakelin Emerald Piecesit. Ihan niinku niissä Knucklesin kentissä. Ilmanko sitä muistutti sitä kenttää. Ja tässä saattaa mennä pitkä tovi. Se oli Sonic Adventure-peleissä se, just mitä en itse hirveästi tykännyt. Ja niin siinä meni lisää Annalle hirveän paljon aikaa. Oli just ne, että sun piti etsiä nämä niinku Rouge ja Knucklesin kentät. Oli aina niinku niitä pisimpiä ja tylsimpiä minulle. Voi jumala, tässäkin. Kattokee näitä portaita. Boing. Okei, nyt me taas päästiin tänne. Okei, pitäisikö mun tätä kautta mukaan niinku... Voi herra jumala, millaista platformista. Musiikkikin kerkesi jo loppua ennen kuin minä lopetin. Come on! Missä mä voin tietää, missä ne edes on, että... Kun... Mistä mä voin tietää, että ne niinku, missä ne on? Come on! Mitä, minnekäs tämä vie? What? Mitä tuo teki? Mitä ihmettä? Olisiko mun pitänyt olla tuossa kyynissä tai jotain? Siis oikeesti tämä on nyt, eikä. Mun vaan näyttävästi pitäis tutkia koko paikka läpi kotaa, sit mä löytän sinne. Musta tuntuu, että mulla ei hirveesti oo kärsivällisyyttä sellaisen vuitti, että nyt mentiin syvälle. Ja pimeyt. Hii! Joku on pakko olla täällä. Niistä emeralde-biiseistä on pakko olla täällä jossain. Mitäs täällä on? Miinoja. What? Oh no! Sehän oli tehty vähän intensiivisemmäksi tuo biisi. Herra jestas. Se aikaisemmin noin intensiivinen ollut. Okei, nyt mennään tänne alaspäin. Katsotaan mitä täällä on. Jee, yeah, täällä on yks! Yes! Jee, yeah, bubble shieldi. Tää todennäköisesti meinaa sitä, että mä en nyt huku täällä veden alla. En
ainakin mä uskon. Boing! Okei, no nyt meillä on 2. Me pitää laittaa 3. Mä veikkaan, täällä ei oo yhtään enää. Tuolla näköjään on 1. Miten helvetissä myös sinne pääsee? Eli ekana nyt mennään tänne. Tuosta. Noin. Eli tuolta kautta pitäisi päästä tiputtautumaan. Katsotaan miten se... Eikä! En nyt oo uudestaan putoamassa. Tää platformas ei oo oikein mikään Sonicin juttu tässä. Eli tänne. I can feel the power of fragment faster emerald. Eka kertaa tuli tommonen teksti, tai sit mä en vaan oikeesti sitä huomannut nyt aikaisemmin. Tai eka kertaa kun mä näen tommosen. Okei, nyt mä oon siis tutkinut aika lailla ton alaosion. Tuolla yllällä ei ollut yhtä... Pitikin mä ajattel... Joko mä mukaan löysin ne 5? Joko mä en osaa matikkaa laskea 5, tai sitten tää peli oli sille, että sä löysit tarpeeksi monta. Lähe jo vittu tästä pelistä. Herregud! Herregud! Vittu, ei vittu, mä oon idiootti. Okei, cool. Eli minnekäs sitten mennään, tonneko? Okei. Wow, äläpäs intoille vähän liikaa tossa, niin... Missä täällä on seuraava? Äläpäs tuli. Onks tää seuraava? Tää on X7. Cool! Me jätetään tää jakso tähän, ja jos haluatte edelleenkin, että mä vedän tän pelin läpi, niin laittakaa ihmisen kommentteihin tonne alas, niin... Mä en tiedä yhtään miten paljon tässä just tosissaan on näitä kenttiä, mutta mä veikkaan, että me ei olla hirveän kaukana lopusta, joten kiitoksia taas kun olitte mukana ja toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, painaks tykkänappi tuolla alhaalla, arvostaa todella sen tehtee. Muistakaa videota kaverit ottais kellemme, muistakaa myös tilata mun kanavan, että tiedätte milloin minulle tulee uusia videota. Nähdään taas ensi kerralla ja se on moi moi!